Mega Man 2 on Capcomin vuonna 1988 julkaisema toimintatasohyppelypeli. Se on suoraan jatko ensimmäiselle Mega Man-pelille. Pelin musiikit sävelsi Takashi Tateishu, ja soundtrack sai todella hyvän vastaanoton. Mega Man 2 pelissä oli lukuisia uusia elementtejä, kuten muun muassa 8 robottimestaria tai pahista, pääpahista, valikossa, mistä ne sai valita. Nämä kun päihitit, saat niiltä aseita. Muun muassa lisänä oli salasanat, joilla pystyi tallentamaan peliä energiatankeilla, pystyit täyttämään energioita ja lisäksi oli 3 muuta apuvälinettä. Eräs pelin pahimmista miinuspuolista on se, että kun tiedät tietyn erään aseen, mitä voit käyttää, voit pelata koko pelin läpi sillä, ja se sattuu olemaan Metal Man. Tämän pahiksen, kun päihität ensimmäisenä, saat sen aseen, millä voit pelata pelin suurin piirtein alusta loppuun asti läpi. Pelin hyvin puoliin voitaneen laskea se, että voit pelata megaboosterina melkein koko pelin läpi. Sinun ei tarvitse käyttää Metal Mania, jos meinaat päästä pelissä eteenpäin. Eittämättä ja välttelemättä ja tappelematta. Koko pelin paras ääniraita löytyy todennäköisesti Dr. Willin linnasta ensimmäisestä kentästä, kun tappelet sitä lohikäärmettä vastaan. Pelin pahin pääpahissa on todennäköisesti Quick Man. Todella, todella nopea mies. Ei itsessään Quick Man ole vaikea päihittää, vaan itse siinä kentässä tulee vastaan kaiken näköistä kivaa. Esimerkiksi ne todella nopeasti kasvavat viivat. Ne viivat, yhdysviivat, ei. Ne ei ole yhdysviivoja, se on jostain kumman syystä se Mega Man räjähtää palasiksi. Entäpä mitä kummallisuuksia löytyy pelistä? Itse Dr. Philin linnassa on ihan ihmeellisiä tapahtumia. Sieltä tulee nyrkkikyyliikkiä telaketjujen kerran. Siellä on rakennusmestari töissä. Mikäs tämä toinen on? Ihan ihmeellinen. Palikoita lentelee seinistä. Siinä on Tetristä sitten parhaimmillaan. Mikä Dr. Willy? Onko se edes ihminen? Mitäs siinä loppuvaiheessa tapahtuu? Jätkä muuttuu avaruusolennoksi. Koko peli vittumaisin kohtainen. Ja pahin vihollinen on muuttuva palikat. Palikat, jotka vaihtaa paikkaa. Palikka, jonka päälle sun pitää hypätä. Palikka, josta sä menet tiput alas. Palikka, johonkin sä et voi ikinä osua. Palikka. Palikka on tää koko peli. No ei nyt kuitenkaan ihan. Mut sitä se tarkoittaa. Siinä on, tulee niitä palikoita vastaan ja sitten kun sä hypit niitten päältä, ne tippuu sen jalkojen alta pois. Se on se pelin pahin vihollinen. No huonoja puolia tietysti on. Peli huonoja puolia eli tarkoittaa sitä, että valikko ei toimi ihan sillä tavalla mitä pitäisi, koska kun siihen aikaan ei sattunut olemaan Super Nintendon tyyliin left ja right nappia, eli piti selektiä vai onko starttia käyttää. Ja se hiasti todella paljon aseen valitsemista. Niin, kenttäsuunnitteluun liittyvät pahimmat ongelmat mahtaneet olla ne, että pahin todennäköisesti on se, että kun satut olemaan portaikossa, valitset aseen, mitä haluat käyttää, niin se ukko tipahtelee alas. Toinen yhtä suuri ongelma
todennäköisesti on se, että löytyy semmosia vihollisia, mihin sä et pysty ampumaan ja osumaan normaalisti seisten. Ja kun tässä osassa sä et pysty liukumaan, sitä ei ole vielä keksitty, se on vasta seuraavissa osissa. Siinä on todennäköisesti kaksi pahinta mokaa. Sitten on varmaan jotain muitakin, jos mä nyt satun muistamaan, niin ne on jotain semmoista, että kun käyt ruudun laidassa, viholliset tulevat takaisin. Se on samaan aikaan sekä hyvä että huono puoli. Hyvä puoli siinä mielessä, että saat kerättyä aseita talteen, mutta samaan aikaan voit kuolla siihen. Mega Man on samaan aikaan sekä hyvä että huono peli, se on. Cutsceneja ei kyllä hirveesti ole, siinä sattuu olemaan joku UFO-kohtaus. Okei, no, vanha peli, totta kai. Ok, menee läpi. Sitten, mitä muita voisi olla tommosia juttuja. Ensinnäkin, hyvä puoli on se, että siinä on keksitty se asejärjestelmä. Tulee nää RPG-pelit mieleen, eli sä voit valita aseita, mitä käyttää ja ketä vastaan niitä käyttää ja tappelee. Ok, se on hyvä juttu, jos tykkää semmosesta jutusta. Se on ok. Ja mitäs muuta? Niin, cutsceneja ei paljon oo siinä pelissä, se on sitä sunne se Dr. Willin linnassa se UFO lentää ja ei paljon muu, jos ei siinä alussa sitten satu olleen jotain. Mä en oo jaksanut kattoo sitä alku. Siinä kun valikossa, kun sä painat start ja kun se alkaa se koko peli, siinäkin sä valitset, niin todennäköisesti valitsen aina sen helpoimman, eli normaalitason. Jos mä pelaisin sillä vaikeammalla tasolla, niin se on suunnilleen sama, mikä se ekalla oli se, mikä on jälkikäteen tehty se versio. Yksi, mikä on aina ollut vähän ihmeellistä, on ollut se, että miten nämä vihulaiset on nimetty, nämä pääpahikset. Ne on aina jotain man. Siellä on jotain kaikkea Woodman, Bubbleman, Screwdriverman. Sitten loppujen lopuksi tämä aina, mitä sieltä puuttuu, niin on Batman. Kun mä nyt en ihan helposti anna arvosanoja millekään pelille, niin se mun arvoaste on suunnilleen siinä, että kun vitosesta puhutaan, niin puolikkaita mä en anna. Ja sitten, niin mä en anna vitosta ihan helposti. Se nelonen on jo aika hemmeti hyvä arvosana, minkä mä todennäköisesti tälle taidaan antaa. Eli mä en anna peliarvosteluissa mitään arvosanoja semmosia, että se on heti täyekympit, vaan mä annan tälle 4/5.